Moikka! Ja mä nyt kuvannut tämän varmaan 5 kertaa. Ja mä saan tästä aina ehkä vähän turhan pitkän, tyyliin 30 minuuttia. Että joo. No, mä yritän kiteyttää tämän mun asian nyt pikkasen lyhyempään. Mulle kuuluu hyvää. Mä oon ollut just Turussa maalta näkyvissä festareilla. Ajatusvalvojana töissä ja sit mietin tässä, että kuin hienoa on ollut, että mä pääsin menemään sinne. En mä 40 kilosana mitenkään ois saanut lähteä. Mä olin yksinomaan onneni nojassa ja tein tosi henkisesti ja fyysisesti raskasta hommaa. Ja valvoin viikonlopun ja nyt rupeaa väsyttää ja huomenna on matkanko, että nyt on ihan hommat pulkassa. Pulkka on tosin sininen, ei kun siis kadoksissa, ei kun siis joo. Mutta ja musta mitä mä huomasin tosta just tosta festareista ja kaikesta. Mä oon ruvennut miettimään, että mulla on elämä. Ja kuin hienoa se on. Et ei mulla silloin kun mä olin 40 kiloa. Ei mulla ollut elämää. Tai silloin kun mä pyrin siihen 40 kiloon. Ei mulla ollut elämää. Siis en mä tiedä mitä se oli. Ja se oli vankila. Mä kysyin täältä itseltäni luvan ihan mihin tahansa. Siis, että saanko mä istua? Kuka kysyy itseltään luvan, että saako se istua? En tiedä. Elämä on ihanaa. Musta on ollut tosi ihana huomata ja saada hyvää palautetta. Silleen kaikin puolin tosi ruvennut syömään kunnolla ja vaikka välillä ottaa takapakkia ja se on ihan normaalia. Välillä saattaa tapella sen, että en mä voi syödä tätä omenaa, tässä 50 kilokaloria. Söin varmaan viime viikonloppuna 10 banaania. Ups. No mutta, miettikääkö. Siis oikeesti, teilläkin ihmiset on elämä. Elämä on iso, elämä on hieno asia. Te voitte elämällä ja tehdä mitä vaan. Te voitte toteuttaa teidän unelmia. Te voitte vaikka vaan sitten maata sohvalla ja katsoa telkkaria. Tai te voitte käydä, teistä voi tulla huippu-urheilijoita, piirtäjiä, maalaajia, tanssia, matikan opettajia. Ihan mitä tahansa, teistä voi tulla mitä vaan. Te olette jo kaikkea. Te olette ihania ihmisiä, ihania tyttäriä, ihania poikia ja tyttöystäviä, poikaystäviä, ihan mitä tahansa. Mut jos te oikeesti valitsette sen syömishäiriön, anoreksian, bulimian, ortoreksian, ahmimishäiriön, ihan mikä tahansa, jos te annatte sen viedä teidän elämän, niin mitä teille jää? Teille jää se huutava yliminä, joka kieltää teiltä kaiken, kieltää ihan kaiken. Te ette saa tehdä mitään, te ette saa syödä, te ette saa nähdä ihmisiä. Se on mustasukkainen poikaystävä, joka ei anna tehdä mitään. Ja mä haluaisin kysyä ihan yksinkertaisesti, kumpi teille on tärkeämpää? Elämä. Te saatte tehdä mitä tahansa, elämä on ihanaa. Vaikka se ei ole yhtä juhlaa aina ja välillä on ruusuissakin piikkejä. Ja aina ei nallekarkit mene tasan. Ja sitten tulee ihania festareita ja on ihania ystäviä, ihana perhe. Ja siis vapaus. Vai valitsetteko te sen ruokintaletkun? Sen, että teille pistetään vaipat. Sen, että kysytte hoitajalta, että
anteeksi hoitaja, mutta saisinko mä käydä suihkussa? Ja sitten se hoitaja seisoo siinä tälleen vieressä. Kun sä käyt suihkussa. Niin kumpi on vapautta? Siis, no, sä saat tehdä mitä sä haluut, tai sä paskot vaippoihin. Kumpi painaa enemmän. Ja miettikää sitä. Ja tästä tulee taas ihan liian pitkä video. No, ehkä mä päätän tän tähän. Jätän teidät miettimään asiaa. Mä oon valinnut elämän. Mä tein sen virheen, että mä valitsin syömishäiriön. Mut mä saan mahdollisuuden valita uudelleen. Ja te kaikki saatte mahdollisuuden valita uudelleen. Te saatte sen koska tahansa. Ja mä toivon, että te valitsette uudelleen, koska ei syömishäiriö ole mitään. Se on paskaa. Se on pelkkää paskaa. Paitsi teille tulee yleensä hirveä ummetus, joten joo. Ehkä tähän olisi hyvä lopettaa. Mutta miettikää teidän elämää. Ja teidän sairaus vaikuttaa kaikkiin muihinkin. Vaikka te ette sitä niin ajattele. Mutta miettikää sitä. Mä yritän nyt olla tyytyväinen tähän videoon ja katsoa mitä mä keksin seuraavaksi.